Joni-Arttu Sieppi, tänään niukka yhden maalin tappio West End Indiansiin vastaan. Oliko tämä teikäläisen mielestä pelillisesti niin kuin oikeutettu tappio vai jääkö vielä hampaankolo, ettei olisi pitänyt voittaa ottelu? Kyllä se oli ihan oikeutettu tappio. Ei me kyllä hirveän hyvin pelattu tänne. Ei jotenkin päästy omalle tasolle ja hirveästi tuli pallonmenetyksiä ja semmoisia huolimattomuusvirheitä. Ja varsinkin tuntui, että etenkin ensimmäinen erä ja osittain toinen erääkin, niin ei oltu niin kuin riittävän valmiita pelaa. Kyllä ihan oikea joukkue voitti, että hankala on peli voittaa, jos ei kertaakaan peli aikana johaa, että pari kertaa taidettiin tulla tasoihinkin, ja, mutta niissä hetkissä sitten niin ei pystytty riittävästi jatkaan sitä momentumia. Indias teki aika paljon maaleen erien alkuun, muistaakseni kaikki erien aika alkuminuuteilla pääsi maalaamaan, niin mistä johtui, että Indians oli vahvempi noissa eri aluissa? Joo, en tiedä. Siinä jotenkin itsellä semmoinen muistikuva, että ainakin, no kyllä minusta meilläkin oli niinku paikka tehdä siihen erään alaan, kun ei tehty ja sitten kaveri teki, että en osaa sanoa, että mistä se niinku tarkalleen ottaen johtui. Teikäläiseltä tänään 4 maalia, niin mitä kuvailisi omaa suorittamista tänään pelikentillä? No en sanoisi, että mikään erikoinen peli, että pallo meni ihan ok maaliin, mutta olisi tehdä enemmänkin ja ei se koskaan lämmitä, jos ei voittoa tule. Että totta kai se silloin tuntuu hyvältä tuo maalinteko ja ratkaisupelaajan rooli, jos voitto tulee, mutta kyllä siltä lähtee matto alta, jos hävitä. Että sarjataulukko on tässä pisteitä kerätä. Oulus lähtee tänään joulutauolle, niin missä asioissa luistinsuora pitää parantaa joulutauon aikana, että uutena vuotena pelata sitten paremmalla tasolla vielä? No varmaan kaikilla osa-alueilla kliseisesti, että nyt on parin pelin mennyt taas vähän liikaa omi, että varmaan sitä puolustuspeliä taas terävöitetään ja parannetaan ja ehkä Harri osaa vastata tuohon paremmin, että mie pellaile vaan. Kiitoksia. Kiitos. Harri Naumanen, tänään tiukka tappio West End Indiasi vastaan. Miltä toi Oulun luistisoirapeli näytti vaihtopenkin takana? Voisi sanoa, että pallollisesti siellä oli aika paljon hyviäkin hetkiä ja saatiin luotua tilanteita. Pallottavassa pelissä oli hankaluuksia, mutta siihen niin on syynä myöskin tämä vieraileva joukkue. Eli niin kyllä Indians pelasi tosi hyvää hyökkäyspeliä ja käänsi hyvin peliä nopeasta ja myöskin hitaisen hyökkäyksessä, niin pystyi kyllä puhkamaan meidän puolustusta aika kohtuu helpolla hetkittää, että niin siinä meitä jäi parannettavaa, mutta niin vastustaja oli hyvä. Se täytyy myöntää. Luistisoira kuitenkin niin meikäläisessä silmään paransi tuossa ottelun aikana, niin mitä siinä tapahtui, että pääsitte lopussa paremmin tuohon otteluun mukaan? Joo, teemana on ollut tässä nyt jo pari viikon ajan, että parannetaan koko ajan ja yrittää kehittyä peli aikanakin. Eilen jos pelissä oli suunta alaspäin sen pelin aikana, niin tänään se parani kuitenkin, että siinä nyt oli ne pallollinen peli ja pieni se huoli siinä pallosta, niin vähän parani peliä kerran. Se varmaan se suuri syy oli. Oulus lähtee tänään joulutauolle, niin mitä asioita joulutauon aikana tai mihin keskitytään, että ensi vuonna pystytään pelaamaan paremmalla tasolla vielä? Joo, ensinnäkin tästä kootaan reviitteen, että saa kaikki terveeksi taas, että tässä on ollut pientä loukkia ja sairautta taas aika paljon porukassa, niin saadaan miehet ensin terveeksi ja sitten päästään taas vähän katsomaan noita, että niin ei vaan sillä niin isoja ongelmia on. Ne on nämä pienet jutut, mitä nyt jumpataan tässä joka viikko, että niin yrittää kehittyä päivittäin. Tosiaan pienimuotoinen flunssa-aalto ilmeisesti Oulussa, niin aika paljon junnuja mukana, niin miten kommentoisit tänä viikonloppuna noiden junioreiden pelaamista? Onhan se ilo nähdä, että siellä nuoremmissa tulee pelimiehiä, että ihan ilo katsoa, että siellä on kyllä hyviä kylmäpäisiä nuoria miehiä, että siellä seuralle ihan niin kuin tämmöinen niin kuin kirkas tulevaisuus, voisi ajatella näin. Yes, kiitoksia. Kiitos. Kristian Reimes tänään niukkaa yhden maalin voitto Oulussa vastaan, niin ihan ensinnäkin miten kommentoisit Indiansi omaa pelaamista tänään? No mun mielestä ihan hyvä esitys meiltä tänään, että sanotaan, että tietyllä tapaa tommonen rutiinipeli, että kyllähän tossa loppuun tuli tommonen pikku marinoituminen, mutta hoidettiin onneksi toi Oulussin loppu ryntäys tosta riittävän hyvin, niin onneksi saadaan tosta pisteet mukaan, mikä syy.
Indias oli erityisen vahva joko sen erän alkupuoliskolla, niin mistä se johtui, että olitte noin hyvällä jalalla erän alkuun, mutta erän loppuun kohti sitten ehkä vähän Olsa sai enemmän otetta tuosta pelistä? No en osaa sanoa, että kyllähän se välillä vähän peli aaltoilee ja tietenkin mielellä ottaa sen hyvän startin, mutta yhtä lailla ottaa myös sen hyvän lopunkin. Että varmaan siinä on sitten meille tuommoinen petrattava asia. Ja mitä tässä lopussa kävi, kun Olsa pääsi vielä aika hyvin tuohon peliin mukaan, niin mitä siinä tapahtui, että Luistin seura pääsi noin hyvin vielä ottelun kolmannessa erässä tähän taisteluun mukaan? Kaveri nosti ehkä muutama vaihteen lisää ja ehkä siinä sitten vähän meidän alettiin vähän liikaa sekoilemaan niin sanotusti siinä pelin lopussa ja kaveri pääsi yllättävän lähelle, mutta juuri kun sanoin, niin onneksi hoidettiin kuitenkin tänään rutiinitasolta. Indiansin pelit jatkuu keskiviikkona Turussa Tepsin vieraana, niin missä asioissa pitää vielä kehittyä, että Turustakin tulisi pisteitä mukaan? Kyllä varmasti tuommoinen yleinen tehokkuus, että jos ollaan tehokkaita, niin ihan hyvä chanssi on voittaa ja varmasti se, että hoidetaan tuo puolustuspää erittäin hyvin, ollaan siinä pallon edessä ja mennään enemmän ehkä se puolustuspää edellä, niin kyllä uskoisin, että päästään sillä varmasti ihan hyvin läivään haastamaan. Kiitoksia. Kiitos paljon. Antti Vartiainen tänään niukka yhden maalin voitto Olsia vastaan, niin miltä tuo peli näytti Indiansin penkin takana? No, peli oli semmoinen hyvin erikoinen salibändyottelu, että siinä tavallaan välillä pelattiin tosi hyvin ja välillä ehkä sitten oltiin hieman huolimattomia ja välillä vastustaja oli tosi hyvä. Että tässä kyllä momentumit vaihteli aika lailla, mutta meidän kannalta hyvä, että pystyttiin sitten ottaa se 3 pinnaa kuitenkin. Et en tiedä, oliko mikään erityinen klassikko, mutta varmaan ainakin yleisön mielestä aika jännä peli. Voitko olla tyytyväinen oman joukkueen suorittamiseen vai kuinka paljon tässä jää vielä petrattavaa tulevaisuuteen? Uskon, että pystytään tuosta parantamaan. Tämä oli ehkä varmaan kahden vähän väsyneen jengin peli, että Olsa pelasi eilen ja meillä oli perjantaina aika iso peli ja matkustettiin koko eilinen ja osittain vielä tänäänkin. Että näkisin, että ainakin hyökkääminen oli ihan laadukasta molemmilla joukkueilla, mutta uskoisin, että ainakin me pystytään pienissä asioissa ja huolellisuudessa kyllä parantamaan paljon tästä pelistä. Viimeisestä 11 keskinäisestä kamppailusta Olsia ja Indiansin välillä. Indians on voittanut 10, niin mikä on se salaisuus, että teillä kulkee Olsia vastaan noin hyvin? Hyvä kysymys, koska musta tuntuu, että ne on aina tosi tiukkoja pelejä. Hyvin hankala sanoa, että on mennyt näin. Olisin veikannut, että on aika lähempänä niin kuin tasa, mutta ilmeisesti sitten näin. En oikein osaa mitään yksittäistä selittävää tekijää sanoa. Tosi vaikea sanoa. Keskiviikkona teidän matka jatkuu Turkuun ja siellä vastassa TPS, niin millä TC lähdetään kukistaan sarja ykköstä? No todella hieno haaste tulossa, että meidän viimeinen peli ennen joulutaukoa ja ei mitään, tässä ehditään pari päivää nyt latautua siihen. Että pyritään pelaamaan silloin syyskauden paras peli siihen ennen joulua. Kiitoksia. Kiitos.